terve. Tähänhän me jäätiin. Voiko sua ampua suoraan tähän? Eikö muka? Varmaan voi. Hyvin pystyy. Tarviiks mua ampua tällä... Oh shit, what is that? That's entertainment! Nyt mä vasta tajusin, että mun varmaan kannattaa tehdä näin. Run, run, run! I gotta find a way to do some real damage. No miksi ei tuo tee muka? Tämä on teki aivan hyvin. Oh, fucker! Miksi jää nyt tolle? Oho. Oi, eikö se näytti tonne seinään? What the fuck? Mitä se näytti sinne seinään? Ei, se näytti pampanoon. Oh, morjesta. I admire your... Meillä ei tosiaan näitä oo kovin paljon, että... Futile as it may be. Onko tää niinku vapaaehtoista? Ihana olla noin lähellä sua. Tää muutama nyt pitäis nähdä tässä mestissä. Voitko sä... Ai. I do love to watch you, rabbits. Voitko sä lyödä näitä jotenkin rikki? Ja niin kuin ota, se selvästi reagoi tähän ampumiseen ihan omalla tavallaan. Ehkä mekä vaan antaa nyt laulaa niin paljon, että... No niin. En usko, että jäisi. This is becoming chickens. Time to shake things up! Oh shit! Oh fucker! Oh shit, man! Miksi se osunut tuohon toiseen? Miksi se ei osunut tuohon toiseen? Mitä siinä oli? Yes. Sanoit, että mun pitää... Oho! Nyt se nousi tyyppiseltä pystyyn. Se oli tuossa, hyi saatana. Nyt kävi huonosti. Oho. Ei paljon. Oho. Nyt sulla on jalassa se. Hitto ja sä juokset. Ja minä oon aivan liian hidas. Mä oon ihan hyvässä hapeessa vielä. Check check. Tehdään missä nyt ihan kuule tulevaisuuden varalle yks tollanen tuo. Mitä sä duunaat siellä? Miks sä huuat noin paljon? Tuntuu, että sen tuo hyökkäyskuvio on aika tommonen... Tommonen. Voisin ampua sillä pistolillakin, mutta jotenkin nyt tekee mieli vaan rätkiä tällä. Se voi toki ampua sille. Noni, joko on nyt? Mitä sitten? Ei mitään. Oh! This is the most insipid fight I've ever seen!
What does it mean? Don't let her get away with that! Miten se tolleen vaan tökkäs? Okei. Okay, kiitos. Kiitos. Oh shit. Mä voin auttaa sun. Mä voin auttaa sun. Kato, mä oon tälleen niinku kohtelias, että tehdään tästä niinku fair fight. Ja selässä. Ai, se teki tommosen katoamistempun, neinkö? Oho! Tulitpas sä nopeesti sieltä. Tehdäänpäs tämmönen juttu. Et häviä mihinkään. Ui, 3 kertaa päästään jytkään. Riittäisköhän se kuule, kun... Ammun nopeempaa. Enough with the dilly-dally. Finish this! Aha. Aha. Noniin, tulee. Joku tää tuntuu, että tää menee jotenkin hidasta tää homma. Boom! Useless creature! Such a disappointment! Sittenkö tulee painimatsi heti perään? Ilman paita. No matter. Your imminent demise is inevitable. Ja sitten tulee pelastava kultasanainen hahmo, jonka nimi on... Voisiko se olla? To the darkness. Ei saatu juosta itse. Sitten olemme siinä samassa altaassa, missä oltiin silloin alkuun. Palaammeko me takaisin nykypäivään ja toteamme, että minä olen varsin hyvä ja voimakas, tahtoinen, hieno ihminen myös näiden voimieni kanssa. Interesting. Aha. No, we are still in the village. Where am I now? Stratum. I don't want to leave. Not until I find that crystal. I'm tired of being a freak. I want to have friends. I want to live a normal life. Without this... curse. If that purifying crystal can make that happen, make me normal, then I'm not going back until I find it. Yeah, so? Alrighty then. Selvä, se olikin vähän niin kuin vasta ensimmäinen vaihe tästä äskestä. No näin mä vähän laskeskelinkin, ettei se nyt ihan vielä voi olla the loppu. Tuttu mesta tämäkin, ja tämmöisen mestan päätteeksi päädyttiin kanssa aika ihanaan mesta. I know where the crystal is. What's this? Hmm? Will you be my fucking friend? En. Tuja, tänne pitää vielä palata. Kyllä ne tietää. Tuu let's play lukee punaisella siinä. I swear I've seen these monkeys before, but what the hell? No niin,
Ei tässä kerrostalo kokoinen mörkö minun kimppuun. Päinvastoin se ei heitä mitään, se heittää vaan kuumottavia itsestään aukeavia ovia ja kohta jonkun jumpscare jostain. Jos mä menen siihen fucking dollhouseen takaisin, niin... Oh, en uskalla sanoa mitään teen, koska se voi hyvin olla, että mä menen. Okay. Mitä se sano? What? Ja sitten ilmestyy kohta. Something seems different. Okay, this is weird. Motherfucker, onneksi täällä on edes tämmönen. Looks like a breaker box for the elevator, but it's locked tight. Huhhuh. Rauhoitutaan hetki. Tammikuun 5. päivä. Today was my first day of school. I've always wanted to go. I'm gonna give Chris a big hug next time I see him. Nice. There were so many kids my age. It was like I walked into a TV show or something. I was so scared when I had to introduce myself to the class. But I was still super duper excited to be there. I'm going to make so many friends. I'm gonna try and talk to them tomorrow. Ja sitten kun huomenna puhuttiin, niin kuinka sitten kävikään? 3 päivää myöhemmin, I tried to be brave and talk to some other kids, but no one wants to talk to me. Schoolwork is super easy, it's all stuff I learned with mommy. But I guess I shouldn't answer all the teacher's questions. The boy behind me said something really mean. My hands go icky with white sweat when I panic. It was really bad today. Sitten taas pari päivää eteenpäin, ei kun mentiin kuukausi eteenpäin. Today the teacher yelled at me for always carrying my hanky. Yes, I'm not a baby anymore. The boys at school keep saying I'm icky, but I take a bath every night, always wear clean clothes and bring a fresh hanky every day. Because of the stupid white sweat, whenever it starts coming out of my hands, I wipe it off right away, but sometimes it won't wipe off, so I just hold my hanky really tight. Chris even told the teacher it can't get anyone sick, but it didn't change anything. Taas kuukausi eteenpäin. Someone finally talked to me. Lucy from my class. She always wanted to be friends. We're going to have lunch together tomorrow. I can't believe it. I'm so happy. I hope Lucy's friend Catherine will be my friend too. This is... Eihän he vaan liity tähän tämänhetkiseen häskyyn. Tätä käytävää. Mitkä traumat. Joo, ei oo pauvelin muotoista hässäkkää mulla, ei oo. Why is there a picture of me? Ja sitten sulavia kukkia vastapäätä. Muuten vaan kuumottava Boodom Lake. No, tommonen kuva. Vähän nukeen päätä sieltä. Ei, tonne ei päästä. Chris is right there, but there's no way to get it. Yes, we have those stuffs. Joo. Jotenkin tuntuu tutulle tämä homma. Stomach has been stitched up. It looks like there's something inside. Maybe my stuff. Tämä on kyllä näästiä twisted fucking fucker juttua tuo tänne samaan, just tähän kyseiseen paikkaan kikkailemaan. Ei ole trauma-arvet täysin sulkeutuneet vielä. Ei ole niin kauan edellisestä kerrasta, kun täällä on käyty. Jimmy's room.
No, sekin on auki. No. Ei mennä sinne vielä, katsotaan tämäkin nyt vielä. Ja täältä päästiin tänne. Hyi helvetti, mitä täällä vielä tulee tapahtumaan. Sinänsä siis ihan hienoa, että on päästy nyt siitä. Edellinen oli selvästi action osio. The stuff locker, the picture on the bookshelf, the desk covered in stuff. The picture on the bookshelf, the desk covered in stuff. Stuffed locker. Picture on the bookshelf. 2, 4, 4. Table covered with stuff. No eikö tämä ole table covered with stuff? 6, 6. 2, 4, 4, 6, 6. Missä järjestyksessä se meni? Mä vielä se tarkistaa. Juuri siinä järjestyksessä. Oho. Hei, ei nyt, ei täsmää kyllä. Ellei se ole sitten nolla. Ei se voi niin mennä. Oliko se kakkonen se numero? Nolla kaksi. Uhuu. Hahaa. No niin, tää menee ihan just hyvin kuule näin. Kiitos, kiitos. No kappas, ja sitten ovi aukesi ja avotsi. Hyi! What the hell? No what the fucking hell, mä, niin mikä varjo siellä näkyy? Back. Hyi! Siellä on valot pois, miksi siellä on valot pois? Hyi! Kylmät väreet! Back. Maybe you'll get the crystal once you get the campfire started. Lucy? Nothing. Ei pysty lukemaan. Ei pysty lukemaan. Asia harvinaisen motherfucking selvä. I bet you can find all kinds of places to play with this doll system. Voinko tyrkätä se saman tien tuohon? All kinds of places. So you want me to
play with dolls? Aivan. Onko se sitten tämä nukke, jolla saadaan muita nukkeja lisää niinkin? Tää oksettaa! Lucy and Catherine. Aivan. We need to clean that gross mold off of her. Joo, nää oli siis just ne tytöt, kenen kirje luettiin siinä alussa juuri niin kuin just as I thought. Tarina loppui siihen, että vihdoin joku puhuu minulle. Tässä ilmeisesti näkyy sitten, minkälaista jengiä oikeasti oli kyseessä. Ei siis ihme, että Roosa haluaa eroon näistä hikoilevista käsistä. Muista voimista. Käyväs kattoo baby head ovi sitten. Someone really went all out. Tässä kohtaa myös tämmönen juttu. Täällä ei ole mitään nukkeja missään piilossa. Ei edes tuolla kaapissa, ei. Ei. Kato. Catherine. No niin, nyt toi vaan naureskeletti sitten mulle joka paikassa, niin. Joo, ja siihen tarvii sit vielä kolmannen nuke, eli olettaisin. No, kokeillaan nyt, kun kerran tässä olla. No one wants to be her friend. What a loser. Aha. Aha, okei. Okay. Oletan, että me mennään nyt semmoiseen mestaan, missä on noita pelottavan näköisiä isoja kaappeja, mihin mahtuisi hyvin piilo. Hyi helvetti! Teen. Yeah, yeah, I get it. Fuck you. Ja oliko se aika mutsin näköinen se nukke, mikä oli tuolla käytössä? Ai hitto. Ei. Yes. Te kaivo. Pimeistä kellarista löytyvät vielä pimeämmät kaivot on aina tosi jees. Niin, halutaanko me mennä sinne? Halutaan varma. Ei voitu mennä speedrun raatukaisina tällä kertaa. Ehkä ihan hyvä. Toisaalta, olisiko se tuntunut vähemmän pahalle, jos olisi vaan tipuuttu tänne. God, this is so creepy. Yes, this is.
Both its arms are out as though holding something. It was at the bottom of a well in Jimmy's room. Yes, it's probably Jimmy! Most very fucking definitely. Terve vaan. Tykkään tosi paljon, kun ilmestyt aina tolle. Punaisissa ovessakin on aina jotain tosi lohduttavaa. Siihen tarvitsis 4. Eiköhän me lähetä sitten vaan ihanasti tonne. Mitä tuolla oli? Se oli 3 se. Jaa, mikäs olisi ollut roolitus sitten? No hänellä on kädet noi. Just näin. Aivan. Haluaisin veikata, että jos nää nyt käy tähän, niin se on niinku näin. Sit veikkaa, että alkaa tapahtua tuolla käytävällä. A girl doll with long black hair is clearly more cheaply made than the other dolls. Ahistaa! Oksettaa! Missä voi tallentaa? Miksi se ovi mene kiinni? Mene kiinni ovi! Lää sitten mene perskele. Ja sitten lähtee tulille tuo äsk. Just niin. Hieno homma. Otahan nyt. Ota. No ehkä se menisi just noin. Tuo menisi just sitten näin. Joo. And then... Seriously. Fuck you. Aw, she's dead. So sad. You're still looking for the crystal? Fine. I'll help you out. Just take the elevator to me. Mommy might be upset that I'm helping you, though. Who are you? Vi satana! Tää ei tuu menemään hyvin. Vielä kerkeen tehdään näin. Ei tullut demonia päälle.
Tuo pitää vaan tehdä. Se tehdään seuraavassa osassa. En malta odottaa, kun taas seuraavan kerran kerkeen tähän koneelle ja se on joku pitkän päivän päätteeksi. Pelataan vähän rentouttavaa peliä. Jatketaan. Mihin jäätiin? Odotan innolla. Että ahista. Tosi hienosti tehty kohta, että pidetään kuumotusta yllä tolleen, mutta vielä ei ole mikään hydra hyökännyt pimeästä suoraan naamun. Ehkä sekin on vielä tulossa. Kiitos. Nähdään seuraavassa osassa. Moi.